kylläpä on mainiota näitä Tecnotrailerin peräkärit. Tässäkin tämmönen 3,5 tonninen L. Koko mustana. Tavaraa mahtuu enemmän kuin tarpeeksi. Tässä hyvä esimerkki on vaikka karaoke-laitteita. Tästä näkyy teknisiä tietoja. Ja tuota, kokonaisuudessa niin aika hyvän näköinen paketti, kun on kokoomusta. On liinalaatikkoa, pystyy aisalle laittamaan. Voin sanoa, että on lippo ja luukkua ja alupyöri. Ja mistäpä näitä suopi? Näpä kerron kohta. Kärri kun kuulla tietenkin. Kyllä näitä kelepaa vajelle.